Mikä on nykypäivän kansalaissota, kysyi Työväenmuseo Verstaan Riita-näyttely. Vaikka Suomi ei enää ole niin vahvasti jakautunut kahteen kuin vuoden 1918 kansalaissodan aikoihin, löytyy riitoja ja ristiriitoja silti eri ihmisten ja tahojen välillä, joista näyttelyn kuraattori Teemu Mäki mainitsee esimerkkinä kärjistyneen ristiriidan pääoman ja työväen välillä. Riita-näyttelyn sanoma ei ole piilotettu tai monimutkaisesti tulkittavissa. Näyttely tuntuu suorastaan huutavan, että köyhät kyykkyyn kun rikkaat rellestää ja maailma on sotainen paha paikka, jossa jokainen on osa kärsimysnäytelmää, vaikka ristiriidat eivät omalla takapihalla näkyisikään. Teemu Mäen oma taiteellinen tyyli on usein suoraviivaisen kriittistä ja asioita jopa väkivaltaisesti lähestyvää. Tällainen tyyli on myös vahvasti havaittavissa Riita-näyttelyn teoksissa. Näyttelyn ohessa jaettu teksti Teemu Mäen puheesta Riita-näyttelyn avajaisissa käsittelee näyttelyn aihepiirejä ja avaa osioihin jaetun kokonaisuuden lähtökohtia hyvinvointiyhteiskunnan rakentumisesta sodan jälkeisen konsensuspolitiikan myötä ja tämän kompromisseihin perustuvan politiikan mahdollisesta päättymisestä nykyajassa. Näyttelyn aihe, työvoiman nykytilanteen, globaalin maailman haasteiden, sukupuolten työtä ja luontoa koskevien käsitysten riidoista on mielenkiintoinen, mutta teosten kuvallinen yksinkertaisuus herättää kysymyksen näyttelyn visuaalisesta syvyydestä. Terästääkö näyttely pohdintaa riidan luonteesta kärjistyvinä positioina vai latistuuko se vain kuvitukseksi Teemun teemoille? Voisiko asian enää suoraviivaisemmin ilmaista, kuten Seija Sainio teoksessaan Viattomuuden kuolema?